Oi, jos mä kerran näkisin Herran kunniassaan. Näin lauletaan matkamiehen virressä, josta on tullut myös varsin monen vanhuksen viimeisen matkan virsi. Mitä toivoisimmekaan näkevämme matkamme päätteeksi? Raamatussa vanha Simeon odotti Jumalan lupausten täyttymistä, jotta hän olisi valmis rauhassa lähtemään. Hän sai nähdä pienen Jeesuslapsen temppelissä ja hän ymmärsi, että tämä Jeesus on se, jonka Jumala on pelastajaksi lähettänyt. Simeonin unelma oli Jumalan antama profeetallinen näky, jonka toteutumista hän oli odottanut pitkään. Mitä meidän unelmamme ovat, kun taloudelliset arvot ja maalliset meriitit menettävät merkityksensä? Ehkä joku toivoo näkevänsä, että omalla lähipiirillä kaikki on hyvin. Ehkä joku kokee, että olisi arvokasta kokea oma elämäntyö merkitykselliseksi. Ehkä jollakin on päällimmäisenä se, että olisi sovinnossa kaikkien kanssa tämän elämän täyttyessä. Monella ihmisellä on toive, että sydämessä voisi olla tunto syntien anteeksi saamisesta, että kaikki on nollattu, siitä, että on rauha Jumalan kanssa. Oikeasti jotkut ihmiset ovat joutuneet ja joutuvat yhä käymään kovia sisäisiä taisteluita saadakseen rauhan kaikesta siitä, mikä omaa tuntoa painaa. Sitten on myös ihmisiä, jotka haluavat päästä tästä elämästä kivuitta ja tunnontuskitta ja sen enempää vakavia asioita pohtimatta. Ehkä sinä tunnet vanhuksen, jonka elämäntapa, elämän asenne ja arvot ovat herättäneet sinussa luottamusta ja kunnioitusta. Monesti tuollaisen ihmisen muisto saattaa olla jälkipolvelle valtava siunaus ja rohkeuden antaja. Mutta mitä sitten siellä tuolla puolen on? Viihdemaailma on maalaillut loputtoman määrän visioita, jotka ovat puhtaasti erilaisten ihmisten mielikuvituksen tuotetta. Jopa Raamattu antaa kuvakielellä ymmärtää, että pelastetut Kristuksen sovittamat syntiset saavat kokea taivasten valtakunnan kiehtovuuden, kauneuden ja onnellisuuden. Toisaalta maalataan kauhukuvat vastakkaisesta todellisuudesta, kadotuksesta, joka on varattu Jumalan vastustajalle ja niille, jotka eivät ole Kristuksen pelastustyön suojissa. Paljoa enempää Raamattu ei kerro. Monelle kuitenkin on tullut merkitykselliseksi Simo Korpelan virsiteksti. Tuolla taivaan asunnoissa, autuaissa Jumalan, itku on ja murhe poissa, siellä ilo ainiaan. Siellä eivät turmiota kuolema ja synti tee, loppunut on synnin sota, rauha siellä vallitsee. Siellä helkkyy mykkäin kieli, kuulee korvat kuurojen, selkeääpi synkkä mieli, rammat hyppää riemuiten. Siellä ruumiit aivan uudet, puhtaat, kirkkaat kokonaan. Tänne jäävät vajavuudet, synnin arvet päälle maan. Oi jos sinne minäkin murheen maasta pääsisin. Raamattu ei ihan tällaisia meille avaa, mutta me ihmiset ajattelemme, me tunnemme, me vaistoamme ja aavistamme. Mutta tämän Raamattu sanoo.
Me julistamme niin kuin on kirjoitettu, mitä silmä ei ole nähnyt, eikä korva kuullut, mitä ihminen ei ole voinut sydämessään aavistaa, minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Pyhä Jumala, kiitos siitä, että olet lähettänyt Jeesuksen pelastajaksi, syntiemme sovittajaksi. Me pyydämme sinulta, että toivomme, turvamme säilyisi läpi elämän ajan sinun lupauksissasi ja sinun anteeksiantamuksessasi. Kiitos, että sinulla on kaikki hallussasi. Kiitos, että me saamme jättäytyä elämässä ja kuolemassa sinun haltuusi.